Rikotaanpa 5 myyttiä koirahieronnasta. Eihän mun koiraa pysty hieromaan, koska ei se makaa täällä vaan paikallaan. Hei, suurin osa koirista ei todellakaan makaa täällä vastaanotolla paikallaan. Ne seisoo, ne istuu, ne kääntelee kylkeä ja liikuskelee. Se on semmoinen yleinen myytti, että kaikki makaa täällä ihan lahnana kyljellään ja sitten niitä hierotaan ja ne kestää kaiken. Ei todellakaan, eikä niiden tarvitse kestää kaikkea. Koiraa pystyy hieromaan ihan kaikissa asennoissa. Vaikkakin se hoitotulos on toki paras siellä kyljellään, niin me pystytään aloittamaan ihan mistä tahansa asennosta. En voi tuoda mun koiraa hierontaa, kun mua nolottaa niin paljon sen käytös. Joo, ne koirat pomppii, ne koirat haukkuu, ne koirat pitää ääntä, ne on tosi energisiä, ne sekoilee täällä. Mitä sitten? Me ammattilaiset ollaan nähty ihan tosi monenlaisia koiria. Ja silti me aika usein löydetään kuitenkin ne tavat siihen, että miten sitä koiraa päästään käsittelemään. Ei mun koiraa tarvi hieroa. Jos sä meet jumiin, niin menee se sun koirakin. Sillä on ihan samat luut ja lihakset niin kuin meilläkin, se on vaan ihan eri muodossa. Joo, kyllähän se koira käy ja kukkuu ilman sitä hierontaa, mutta hieronta on ensisijaisesti ennaltaehkäisevää. Se tilanne, kun se koira liukastuu talvikeleillä ja sillä lähtee semmoisen Bambi-asentoon etujalka tälläin taakse, se yliojentuu. Tässä jos on kireä rintalihas, niin se voi vaikka revetä. Mutta jos se rintalihas on hierottu auki, se on elastinen, niin se pystyy ottamaan tommosen väännön vastaan. Mun koiraa jännittää tai pelottaa vieraat ihmiset, niin ei sitä pysty hieroon, koska siinähän pitäisi koskea siihen koiraan. Joo, siihen koiraan pitää kyllä koskea sen käsittelyn aikana, mutta me ollaan myöskin sen käsittelyn ammattilaisia. Me voidaan treenata sille koiralle joku turvatoimi, jotain tukitaitoja, jotta se pystyy olemaan siinä käsittelyssä. Startti- ja stoppinappula on tosi hyviä keinoja, mitä on itse tykännyt käyttää siitä, että koiralla tulee sellainen hallinnan tunne siihen hierotatilanteeseen. Siis nyt mun koira ontuu, mä varaan tällä hierojalle ajan, jotta se kertoo mulle, että mikä tällä koiralla on. Joo, se koirahieroja voi kyllä tutkia sen koiran ja miettiä, että mitä siellä mahdollisesti voisi olla, mutta koirahieroja ei tee diagnooseja. Eläinlääkärit on sitä varten. Jos sillä koiralla on oikeasti tosi pahat oireet, se vaikka ontuu tosi vahvasti, ei laita jalkaa maahan, niin eläinlääkäri on oikea osoite. Meillä ei ole röntgenkatsetta, me ei voida diagnosoida sitä koiraa, enkä mä ainakaan halua ottaa, ja toivon, että ei kukaan kollegakaan ota myöskään semmoista omalle vastuulleen, että antaakin vahingossa väärän diagnoosin.